Kukas se meillä täällä on? Moikka! Mä oon Marianne täältä Turun mattokeitalta. Mun lempparimatto löytyy täältä VM Carpetin valikoimasta, eli kotimainen valmistaja, ja heiltä löytyy tällainen matto kuin Basaltti. Se löytyy täältä. No, tää on mun lempparimatto sen takia, että se on niin monipuolinen, eli sillä voi luoda semmoisen rennon sisustuksen tai sitten tosi tyylikkään sisustuksen. Se kestää myös kovaa kulutusta ja on erittäin helppohoitoinen. Ja sitten siitä löytyy myös tosi kivoja erilaisia värisävyjä täältä. Itse asiassa tuolta löytyy toi matto sitten vielä vähän isommassa koossa. Mennään katsomaan. Eli yksi ominaisuus, missä mä tykkään tässä matossa tosi paljon, on se, että siftaa valoa. Eli sen pinta muuttuu aina, mistä suunnasta sä katot sitä. Eli jos me kierretään nyt katsoa täältä, niin maton kuviointi on ihan erilainen. Eli sä saat periaatteessa 2 mattoa yhden hinnalla. Mä suosittelisin tätä mattoa ensisijaisesti olohuoneeseen, mutta toimii myös tosi hyvin ruokailuryhmän alla ja miksei myös makuhuoneessa. Tervetuloa mattokeitaalle Kauppakeskus Skanssiin.